Kertojan äänen tässä jaksossa vieraana on kirjailija Laura Pörsti. Puhumme muun muassa viimeinen vuosi kirjasta, vaatteista, identiteetistä, siitä mitä vaatteet meistä kertovat ja mitä me niillä haluamme kertoa. Ja tuttuu tapaan paljon erilaisia ajatuksia herää. Ja jos Kertojan ääni podcast on mieleinen, niin laita se tilaukseen ja käy vaikka osoitteessa kertojanaani.fi. Siellä on paljon muutakin kirjallista ja mielenkiintoista tavaraa. No niin, lähdetäänpäs kuuntelemaan Laura Pörsti, viimeinen vuosi ja vaatteet. Vaatteet on sun aatteet. Mennään kuuntelemaan. Kertojan äänessä sukellamme tarinoiden nurjalle puolelle. Minä olen Essi Alho. Ja minä olen Jukka Alho. Tervetuloa Kertojan ääni podcastin pariin. Tällä kertaa puhutaan muun muassa vaatteista. Muun muassa vaatteista ja puhumassa meillä ei ole kuka tahansa muun muassa, vaan Laura Pörsti, kirjoittaja, toimittaja, kirjailija, vaatetus, ekspertti. Tervetuloa Laura. Kiitos paljon, kiitos kun kutsuitte. Meidän täytyy, me aina sanotaan tämä sama asia, minä en sano sitä tällä kertaa, vaan sanon, pyydän vierasta kertomaan jotakin itsestään, miten tiivistäisit oman olemuksesi nimenomaan Kertojan ääni kuuntelijoiden näkökulmasta. Aika paha. Koska nyt on tämä vaateasia tässä pinnalla, niin tietenkin sanon, että olen tällainen tällä hetkellä tällaiseen vaaleanpunaiseen minulle eettisenä markkinoituun ja kierrätettynä ostamaani pellava mekkoon pukeutuva henkilö. Kiinnostavaa. Päähenkilö astuu framille ja vaatteet on kuvailtu. Mitä Jukka sinulla on päälläsi? Minä en uskalla katsoa alaspäin. Minä toivon, että minulla on, ja minä uskon, että minulla on vaatteita päällä. Ja minulla on niin sanottu podcastin asu, frakki, koska nyt on juhlahetki. Mä voin nopeasti kuvailla. Sulla on päällä ainakin paikallista designia. Eli lähellä ainakin suunniteltua vaatetta. Mielenkiintoista. Ja Essillä on ainakin nappi koira, joka on ilmeisesti suomalais-ruotsalaista tuotantoa. Kyllä, aitoa villaa ja mitä muuta mulla on päällä, niin tällainen neuletakki, joka on, sanonkohan ihan väärin, jos on ainakin 5 vuotta kulkenut mukana. Melkein yhtä kauan kuin tai jopa kauemmin kuin Kertojan ääni podcast. Ja Kertojan ääni podcast on kuitenkin ennen kaikkea kirjallisuus, kirjoittamis, kirjallinen fiilistelypodcast. Ja sen takia me puhutaan kuitenkin eräästä tietystäkin kirjasta. Ja kirja on viimeinen vuosi 2021 Kummerukselta ilmestynyt. Sanonko oikein, jos sanon sitä non-fiktio-kirjaksi, autofiktiiviseksi, tietokirjaksi, vaan miten itse määrittelisit sen? No mä tykkään siitä non-fiktiosta kyllä. Se on musta hyvä, että sehän on niinku tietokirja puolella, mutta se on aika kaunokirjallinen. Että se on mulle se suomen kielen sana tietokirja on vähän jotenkin vaikea, kun en mä jotenkin miellä itseäni niin hirveän tieto-ihmiseksi. Mutta se non-fiktio on siksi musta kiva. Siinä on kuitenkin se fiktio edes sanana mukana. Kyllä. Ja tuo autofiktio, nappaisin siitä sen, että tässä kuitenkin on tällaista omaa elämäkerrallista tarinaa, eikö vain? Niin, kyllä. Että kai se sitäkin jollain tavalla tulee lähelle, miten niitä nyt sitten haluaa kukakin määritellä. Aika vaikeitahan noin on ja ehkä vähän sellaisia. En mä tiedä, joskus tuntuu, että vähän sellaisia hiusten halkomisiakin. Niin se on jotakin samaa ainakin minun mielessäni kuin tämmöisessä niin kuin metallimusiikin määrittelyssä. Onko tämä nyt sitten horrorcore, grindcore, bloodcore, horrorcore? Että onko se autofiktiivista tietoa, en tiedä. Mutta ainakin tämän kirjan logo tai tämän ulkoasu oli paljon selkeämpi kuin monien tuntemieni metallibändien logot ja ulkoasut. mutta ei mennä liian kauas.
viimeinen vuosi. Ja sen alaotsikko on muistiinpanoja muutamista vaatekaapeista. Niin kuvailisitko taas kerran meille ja myös kuulijalle, että no mikä viimeinen vuosi varsinaisesti on? Mitä se pitää sisällä? No viimeinen vuosi oli siis todella ihan todellinen vuosi tai vuoden ajanjakso, joka alkoi siitä, kun mä olin isoäitini luona hänen seuranaan Etelä-Pohjanmaalla, ja sitten sen jälkeen muutin Pariisiin ja sitten palasin sieltä kotiin Helsinkiin. Se oli tämmöinen, se on niin kuin kirjan rakenteellinen ajanjakso. Ja teemoja ja aihepiirejä on kuitenkin ainakin kirjan kannen perusteella. Siinä on semmoinen kaunis hempeän roosan värinen vaatekappale. Niin minkälaisia vaatekappaleita lähinnä tai tärkeimmillään sieltä kirjan sisältä löytyy? Oikeastaan mulla ei ollut mitään tarkkaa rajausta. Isoäitini kautta oikeastaan hänen kanssaan me puhuttiin paljon vaatteista, ja häneen mä jollain tavalla tunsin, että sain kontaktin näiden vaatteiden ja vaatepuheiden kautta, ja sitten jotenkin ymmärsin, miten paljon ne voi meille ylipäätänsä maailmasta ja ehkä siitä meidän ajasta ja todellisuudesta ja odotuksista ja toiveista kertoa. Niin isoäitini kautta siellä on sellaisia yksittäisiä vaatekappaleita, jotka sitten muodostui tärkeiksi esimerkiksi semmoinen viininpunainen aamutakki, jonka hän oli itse ommellut joskus sodan jälkeen, ja joka sitten löytyi vielä 70 vuotta myöhemmin hänen eräästä vinttikaapistaan. Ja sitten hän kertoi myös esimerkiksi semmoisesta vuonna 1938 ompelemastaan hiihtopuvusta ja sitten semmoisesta villakangastakista, joka sitten lopulta päätyi minulle. Tämmöisiä yksittäisiä vaatekappaleita, joiden kautta sitten avautui tavallaan semmoisia tarinoita ja ehkä myös sen isoäidin sellaista jotain tunnemaailmaa, josta musta oli hankala saada muuten kiinni. Ja sitten ehkä sen lisäksi tietenkin tässä pohdin koko aika omia vaatteitani ja sit sitä, että kuinka paljon ne on lopulta määrittäneet minua tai oikeastaan sitä, että ovatko ne määrittäneet minua vai onko ensin ollut niin, että olen määrittynyt joksikin ja niin kuin itse tavallaan ajatellut identiteettini joksikin ja sitten niin kuin pyrkinyt pukeutumaan sellaiseksi ja niin kuin tämmöisiä kysymyksiä, mitä nyt vaatteisiin voi meillä kaikilla, tai siis liittyy meillä kaikilla, että yllättävän paljon semmoisia arkisia pohdintoja, ainakin itselläni on silleen vaatekaapin äärellä, että kun mä mietin, että mitä mä laitan päälle, niin kyllä mä mietin muutakin kuin jotain sellaista, että minkä värinen toi on, tai niin kuin, onko toi housut vai hame, tai jotenkin silleen, että siihen liittyy niin paljon semmoista omaa identiteettipohdintaa niin kuin joka päivä. Tämän kirjan kautta niin kuin alkoi itsekin ajatella, miten paljon omat vaatteet merkitsee itselle ja miten ne liittyy erilaisiin tilanteisiin ja minkälaisia muistoja niissä on. Että ne samalla tavalla kuin vaikka puhuimme koruista edellisessä jaksossa, että kuinka paljon korut voivat liittyä johonkin tosi tärkeään elämän käänteeseen. Niitä on voinut saada ylioppilaslahjaksi tai vaikka hääpäivälahjaksi. Tai muuten, niin samalla tavoin vaatteisiin liittyy paljon tällaisia niin kuin muistoja ja tarinoita. Mutta mä poimisin tuosta tuon mummon hiihtopuvun. Haluaisitko jakaa sen tarinan sieltä taustalta? Joo, se oli sellainen, sitä mä en koskaan nähnyt livenä, mutta näin siitä valokuvan. Olen nähnyt sen siis todella monta kertaa ja isoäitini on sitä niin kuin esitellyt eri vaiheissa ja sitten hän niin kuin puhumasta päästyään siitä samasta hiihtopuvusta. Se oli sellainen kaksiosainen puku, takki ja housut, ja hän oli siinä kuvassa se päällä. Ja sitten mä ajattelin, että hän puhuu siitä niin kuin jotenkin jatkuvasti, että mä alan nyt olla kuullut
kuullut niin kuin nämä tarinat, että mikä tämä juttu on. Ja sitten vasta niin kuin myöhemmin, kun mä perehdyin ja luin niin kuin lisää näistä vaateasioista, niin mä tajusin, että nimenomaan hiihtopuku on se asu, joka on niin kuin, jossa suomalaiset naiset on niin kuin hyvin yleisesti ruvenneet käyttämään housuja. Että sitä ennen ei kauheasti, tai ei nimenomaan käytetty housuja, että se oli nimenomaan se, joka tuli niin kuin, ja jota ruvettiin itse ompelemaan vaikka, ja sit oli ne housut, että aikaisemmin oli jollain semmoisilla sukilla ja sukkanauhoilla menty niin kuin hameen alla. Ja se, että oli vuonna 1938, niin se oli niin kuin valtavan varhain. Mun isoäiti oli silloin 17-vuotias, ja se oli semmoista aikaa, että ei suomalaisilla naisilla siis ollut pienessä pitäjässä nyt varsinkaan niin juurikaan housuja. Että ne on kuitenkin yleistynyt vasta niin kuin 50-luvulla ja 60-luvullakin se on ollut vielä jossain yliopistolla niin kuin vähän semmoista paheksuttua, että naisilla on ollut housut jalassa. Ja sitten ollaan me niin kuin kuultu nämä asiat, mutta mä en ollut itse ainakaan jotenkin hahmottanut sitä kuitenkaan kunnolla, että kuinka lähellä kuitenkin on se aika, että Suomessakin on niin kuin tämmöisellä niin kuin tavalla meidän nykymielestämme niin kuin radikaalilla tavalla ja tosi silleen selkeästi jotenkin rajoitettu naisten pukeutumista, että se on ollut semmoinen niin kuin hyvin selvä normi, että nyt meidän on helppo niin kuin jotenkin tarttua toisten kulttuurien tai näin niin kuin sellaisiin pukeutumisrajoihin, mutta ehkä joskus on vähän vaikeampi nähdä niitä omia semmoisia rajoituksia ja sitten itse historiaa ja tavallaan niitä asioita, että miten hitaasti nämä muuttuu ja miten paljon ne kertoo sitten ehkä siitä yleisestäkin semmoisesta ilmapiiristä ja varmaan niin kuin tässä tapauksessa esimerkiksi niin kuin tasa-arvon asteestakin. Kyllä, ja tästä kun luin, niin näin mielessäni minun mummoni ompelemat hiihtopuvut. Oli mätsäävät puvut mummolla ja papalla. Ne eivät kuitenkaan ihan näin vanhat olleet, mutta tuolta mun lapsuudestani muistan hiihtopuvut. Niin. Joo, ja täytyy tämmöisen meta-huomiona tässä. Niin, hauska tämä non-fiktio, autofiktio rajapinta siinä mielessä, että kun on lukenut tuon kirjan, on tutustunut niihin henkilöihin, niihin tarinoihin. Ja ne kuitenkin vähän niin kuin Harry Potter elää siellä kirjan maailmassa. Ja ikään kuin me oltaisiin nyt soitettu Harry Potterille, että hei, että voisitko kertoa meille, että miltä se Voldemortin musta viitta näytti, kun se kumartui sinun ylös. Että tässä on niin kuin tämmöistä hauskaa tunnelmaa ja niin kuin tavallaan tuttuja henkilöhahmoja, tuttuja tarinapiirteitä, mutta mukava kuulla niitä näin liveen ja ihmisen suusta. Niin, sehän siinä on hauskaa tavallaan, tai just tietyllä tavalla, että kun siinä vaiheessa paljastaa, että tässä kirjassa on niin kuin totuutta, tai että tässä on pyritty totuuteen, tai jotain sellaista, tai siihen semmoiseen totuuteen, kun nyt itse niin kuin jotenkin kykenee, niin sitten se tekee tämmöisen niin kuin, tarinan ja todellisuuden suhteen niin kuin muuttaa sitä mielenkiintoisella tavalla. Niinpä. Ja jos pitäisi määritellä, me ollaan joskus muissakin jaksossa kysytty tätä ikään kuin se totuusaste. Ja toisessa ääripäässä on ikään kuin tämmöinen Hollywood-elokuvan alkuteksti, jossa lukee perustuu tositapahtumiin ja itse elokuvassa jättiläisahvenet hyökkää maapallon päällä. Ja sitten toisessa ääripäässä on ikään kuin täysin totuudenmukainen, en tiedä mikä se voi olla, ei semmoista olekaan. Mutta että kuinka paljon totta tässä kirjassa on sitten, onko siitä muutettu jotakin vaikka isojakin kokonaisuuksia vai onko se lähinnä totuuden maailman mukainen? No ehkä mua kiinnostaa niin kuin tuossa kirjassakin se totuuden määritelmä tai sellainen ja muisti, että kun toi kirja kuitenkin perustuu pitkälti muistiin ja siis niin kuten nyt tietysti on tämmöinen non-fiktio helposti, ja sitten kun niin kuin mun pää lähtee, niin on isoäitini muisti, ja isoäitini on kuollut. Tämä kirja alkaa virkkeellä, että olen unohtanut kirjoittaa alun muistiin, ja nyt isoäiti on kuollut. Ja se alkaa sillä osittain myös siksi, että se on niin kuin, että mua just kiinnostaa tavallaan toi, että tämä on non-fiktiota ja mä niinku tavallaan väitän, että tämä on totta. Tämä on tavallaan totta niin, tai niinku niin totta, kun mä
pystyn tuottamaan. Mm. Mut sitten taas niinku, kyllähän meidän kaikkien muisti muuttaa asioita aika tavallakin, joskus, niinku, joskus tiedostamatta ja joskus ihan silleen tiedostetusti. Ja niinku, tapahtumista on muistiinpanoja, mutta ei kaikista tapahtumista. Osa perustuu muistiin. Ja niinku, et mitä se sitten tarkoittaa sen totuudellisuuden suhteen. Tietenkin niin kuin tietoasioissa olen pyrkinyt totuuteen, vaikka varmasti joku siis virhe on niin kuin inhimillisistä syistä sattunut mukaan, mutta niin kuin, et semmoisissa asioissa, mitä niin kuin voi jotenkin helposti luokitella faktoiksi, niin olen niin kuin pyrkinyt siihen, mutta et just nämä tällaiset, kun puhutaan tunteista ja muistista ja oikeista ihmisistä, niin sitten se kysymys siitä totuudesta on musta niin kuin ihan todella mielenkiintoinen. Totta. No toinen mielenkiintoinen asia ainakin minun mielestä on ikään kuin se kirjan teko tai kirjan syntyprosessi siinä mielessä, että kun me voidaan tutustua tähän ikään kuin lopputuotteeseen tai alkutuotteeseen, kumpi se nyt onkaan, niin että minkälaisessa muodossa se on lähtenyt kehittymään, että oliko tämä vaatteet ikään kuin selviö alusta asti, tämä aloit niiden kautta, vai oliko mummo ikään kuin se alkukohta vai joku muu näistä teemoista, mitä täällä on, niin tästä kirjan syntyprosessista kuulisin mielelläni. No siis ehkä se on niin kuin ollut, tässä on niin kuin myös hirveän vaikea sanoa, että mikä on ollut sillain ensimmäisenä, että ehkä se mitä mä niin kuin vakavasti ajattelin, että mä kirjoitan niin kuin kirjaksi, niin liittyy jotenkin alkujaan vaatteisiin, koska mä itse niin kuin puljasin niiden kanssa niin paljon ja sitten toisaalta olin niin kuin tai siis olen kirjoittava ihminen, joka niin kuin koko ajan muodostaa kaikesta jonkinlaista tarinaa. Mutta sitten samaan aikaan mua niin kuin se isoäiti jotenkin kiusasi. Tai silleen, että se oli koko ajan mulla sellainen asia. Se on ollut niin kuin viimeiset monta vuotta jo ennen hänen kuolemaansa. Niin sellainen juttu, mikä se henkilö oli mulle niin kuin tärkeä ja vaikuttava. Ja siis tosi silleen ristiriitainen. Että se herätti musta sellaisia kysymyksiä ja tunteita, mitä mun teki mieli tutkia. Ja sitten mä tajusin jossain vaiheessa, että nämä asiat yhdistyy, että me tosiaan niin kuin ollaan jaettu paljon ja puhuttu paljon vaatteista, ja että se on ollut oikeastaan se niin kuin semmoinen niin kuin joku kohta syventää meidän suhdetta, ja että ne tuntuu yhtäkkiä se, kun mä aloin niin kuin tavallaan puhua tästä ideasta ihmisille, niin sitten moni sanoi, että niitä kiinnostaa tämä isoäiti, ja jotenkin, että sit se rooli, hänen roolinsa niin kuin siinä ehkä kasvoi isommaksi, mitä mä olin alkujaan ajatellut, ja näin, että ja sit tavallaan kun jossain kohtaa prosessia siihen tuli se vuoden niin kuin aikaikkuna, että mä niin kuin rupesin katsomaan sitä tiettyä vuotta, siitä tuli mukaan myös paljon muuta sellaista. Esimerkiksi se mun Pariisissa olo, silloin mä tein tosi aktiivisesti muistiinpanoja ja kirjoitin tosi paljon, että mulla oli sieltä tosi paljon materiaalia, mutta mä en ollut oikein, niin kuin, mä tein siellä ihan muita asioita kuin tätä, tai mä en tiennyt tekeväni tällaista vaateaiheista kirjaa, että sitten ne on niin kuin ne on muotoutunut sitten niin kuin sikälikin jälkikäteen, että en ole että kun tämä kertoo siis ajasta noin 5 vuotta sitten, että se on niin kuin tavallaan aikana jo jonkin verran, että se ei ole ihan niin kuin sitä tämän hetkistä juuri nykypäivää. No miltä se tuntuu nyt ikään kuin tänä vuonna 2021, 5 vuotta ihmisen, 4 vuotta ihmisen elämässä on tavallaan voi olla pitkä aika. Joissakin elämänvaiheessa se on aivan valtaisa pitkä aika. Niin miltä nyt tuntuu tänä hetkenä ikään kuin käydä tämän kirjan kautta ja näiden keskusteluiden kautta läpi semmoista aikaa? Onko siinä nostalgiaa, onko siinä minkälaisia tunteita herää, kun käyt sitä 5-4 vuoden takaista aikaa läpi? No onhan se sellaista, että siinä itse muuttuu myöskin sellaiseksi henkilöksi tarinassa. Tietenkin sillä varmaan käy ehkä muutenkin
kokemusta ei sille ole, kun tämä on mun esikoiskirjani, mutta siihen tulee semmoinen tietty, tai sen ajallisen etäisyyden vuoksi varmaan tulee semmoinen niin kuin tietty semmoinen, että mä käsittelen tätä henkilöä, joka siis on niin kuin minä silloin niin jollain tavalla niin kuin semmoisena fiktiivisenä olentona. Ja vaikka ne tunteet on mulle tuttu, ja totta kai ne on niin kuin muuttuneet tässä niin kuin tänä aikana, että en mä niin kuin, mä suhtaudun siihen niin kuin sellaiselle myötätunnolla, mutta myös silleen semmoisella tietyllä etäisyydellä. Myötätunto ja tietty etäisyys on parempi asia kuin itse inho ja läheisyys, jolla minä suhtaudun ensimmäisiin kirjoittamiin runoihin. Mutta se olisi eri asia, jos siitä julkaisusta olisi 5 vuotta, niin silloin todennäköisesti se katsoisi kriittisemmin. Joo. Pitää palata 5 vuoden päästä uudestaan linjoille. Laitan puhelimeeni muistutuksen. 5 vuoden päästä seuraava podcast. Tai ehkä, toivottavasti silloin on jo julkaistu jotain muuta, ja sitten ei tarvitse enää tähän palata. Kuulostaa kuitenkin siltä, että ne vaatteet oli jo aika varhaisessa vaiheessa niin kuin mukana aihelmissa, ja että niistä haluat jotakin kertoa. Ja. Niin, joo. Jatka vaan, jos sun kysymys jatkuu. Kysymys jatkui sillä tavalla, että mitä jostakin kirjoittamisen oppaista on napannut matkaa, niin monesti henkilöhahmo ei välttämättä kuvata niin kuin sitä ulkonäköä tai vaatteita hirveän tarkasti, jos ne ei ole tarkoituksen mukaista. Ja tässähän nyt nimenomaan vaatteet ja ehkä jollakin tapaa silleen ulkomuoto on tuotu tosi vahvasti esille. Niin oliko tämä niin kuin kerronnan tapa, mikä lopputtu kirjassa on, niin alusta asti selkeä vai lähtikö se jotenkin muotoutumaan siinä matkan varrella? No ehkä se liittyy tosiaan silleen vahvasti tuohon teemaan ja siihen, että niin kuin miksi mä ehkä sitten valitsin ne, että mua, tai niin kuin miksi mä halusin kirjoittaa vaatteista, vaikka mä oon silleen kaunokirjallisesti orientoitunut, että semmoinen niin kuin tavallaan niin kuin puhdas tietokirja vaatteista ei ihan hirveästi niin kuin inspiroinut ajatuksena minua. Mutta tavallaan ehkä vaatteet just siksi, että mua rupesi jotenkin ihmetyttämään se, että minkä takia siitä asiasta puhutaan jotenkin niin vähän ja miksi niin kuin vaatteita pidetään jotenkin turhamaisena asiana, vaikka se on niin kuin ihan välttämätön asia meille kaikille ja me niin kuin kaikki koko aika pukeudutaan ja me niin kuin joka päivä ja et vaatteet niin kuin koskettaa meitä ihan koko ajan ja niin kuin me ei päästä mitenkään niistä eroon, että me ilmaistaan niitä koko ajan itsellemme ja toisille kaikenlaisia asioita, mutta sitten ne on niitä helposti jätävä jotenkin semmoisena naisten niin kuin humpuukina ja sitten ne liitetään myös niin kuin muotiin ja tavallaan muotikuviin ja tavallaan siihen sellaiseen kuvastoon, jossa ollaan, niin kuin, tai siis myös semmoisiin kaiken maailman niin kuin ongelmiin, mitä siihen semmoiseen johonkin mallina olemiseen, että kaikkeen tällaiseen liittyen. Mm-hmm. Ja sitten mä en ole niin kuin lainkaan siitä maailmasta, enkä silleen niin kuin tiedä, mä oon siis niin kuin sellainen arkipukeutuja ja niin kuin ihan siis tavispukeutuja. Ja mua niin kuin kuitenkin kiinnostaa ne vaatteet ja jotenkin se, ja sitten se, että minkä takia me ei voitaisi niin kuin puhua siitä tavallaan sillä kaikella monimutkaisuudella ja jotenkin myös semmoisella filosofisella ja arvomaailman tasolla ja ihan kaikella, mitä siihen todellisuudessa liittyy, niin se ehkä mua niin kuin ihmetytti. Ja sitten kyllä siihen musta liittyy se konkreettinen taso siitä, että mitä, niin kuin miltä henkilöhahmot tai mitä he päälleen pukevat ja miksi, että se on musta ihan sellaista niinku olennaista siinä. Ja sitten ehkä sitä on ollut niinku naisten, usein ehkä erityisesti naisten kirjoittamassa tekstissä niinku aikaisemminkin. Ja musta se on mikään
mitenkään, niin kuin, musta kertoo aika paljon jossain fiktiossakin, kun mä ajattelen, niin se, mitä niin kuin ne henkilöhahmot, miltä ne näyttää ja miten ne on pukeutunut ja näin. No, jos miettii sitä editointivaihetta tai ikään kuin semmoista muotoutumisvaihetta, missä ehkä möyhennetään sitä tekstiä, niin, niin se mikä tämmöinen hyvin spesifi kysymys, mikä minulla tuli mieleen tätä kirjaa lukiessa, niin oli ikään kuin se, että jos ajatellaan, että tässä kirjassa kuitenkin on ikään kuin ne vaate silmälasit, on se vaatelinssi, jonka kautta katsotaan maailmaa. Ja puhutaan just niiden henkilöhahmojen vaatteista ja puhutaan vaatteista ja puhutaan no, just kaikista niistä teemoista, metaforista ja myös tämmöisistä ei-kosketeltavista asioista. Niin, niin oliko tässä kirjan aikana tai editointivaiheessa ikään kuin sellaista vaihetta, missä piti joko lisätä tai ottaa pois ikään kuin sitä vaatelinssiä, ikään kuin että alkoiko puolessa välissä jo kyllästyttämään, että hei, mä haluan käyttää vaikka luontometaforaa, enkä vain tätä vaatemetaforaa, vaan oliko nimenomaan, että tuli vaikka kustannustoimittajalta viesti, että hei, että tässä vähän unohtuu tämä vaatemetafora, voisitko kuvailla tätä tilannetta vaatteiden kautta? Oliko tällaista, onko tämä vain täysin minun päässäni? No ei tuollaista tullut. Mutta totta kai sitä itse aika paljon ajatteli siinä kirjoittaessa nimenomaan niiden vaatteiden kautta tavallaan kaikkia tilanteita. Et ja se just ehkä mä halusin tuoda sen esiin siksi, koska siis ne todella liittyy kaikkiin tilanteisiin. Mm. Jokaisessa tilanteessa ne kertoo jotain, eikä aina vaan pelkästään sen henkilön ulkonäöstä, vaan ne voi kertoa siis sukupuolesta, kulttuurista, sen henkilön arvoista, siis ihan harrastuksista, jostain fanituksista. Ne voi kertoa niin, niin hirveän monenlaisista asioista, että tavallaan musta on ihan, tai niin kuin, että jotain kertoo sekin, että kun isoäitini luona käy kotihoitajia, niin siis ne vaatteet, mitä he siellä pukevat päälle, niin nehän on esimerkiksi niin kuin tosi vinyylihanskoja. Että se on semmoinen ihan keskeinen. Tai sitten tämmöisiä jotain niin kuin kertakäyttöessuja ja tällaisia niin kuin muovisia vaatekappaleita. Se kertoo musta jotain siitä semmoisesta niin kuin etäisyyden tai läheisyyden tasosta, mitä siinä tilanteessa niin kuin käsitellään. Joo, kyllä huomaan tuntevani oman teepaitani jotenkin nyt läheisemmin tässä samalla kuin tätä keskustelua. Onko jokin vaate sellainen, joka on sulle erityisen merkityksellinen? No, kyllä mulle erityisen merkityksellinen on varmasti just tämä mun isoäidiltäni saama villakangastakki, josta kirjassakin kerron, joka on siis hänellä ollut päällä tiettävästi. Siis minä tiedän, että sen yhden kerran Unkarin semmoisella ryhmäreissulla vuonna 1987. Todennäköisesti hän on ehkä joskus muullakin sitä käyttänyt, mutta aika harvoin, koska hän oli semmoinen maalaisnainen, joka ei nyt sitten enää vanhana päivillään edes oikeastaan päässyt ulos. Ja takki on varmaan 80-luvulta. Mutta se oli aika iskemättömässä kunnossa, kun sain sen häneltä. Ja nyt itse olen käyttänyt sitä siis tämän koko ajan, kun se on ollut siis 5 vuotta nyt minulla, niin talvisin se on kyllä ihan joka päivä päällä. Ja jotain siinä on sellaista, se on Suomessa valmistettu ja semmoinen niin kuin hyvin huolellisesti tehty ja leikattu. Ja jotenkin siis siitä niin kuin näkee, että se on semmoinen jotenkin arvokas, se ei niin kuin nyppyynny koskaan. Ja se on semmoinen niin kuin painava ja arvokas vaatekappale. Niin, se on ehkä sellainen, koska siihen liittyy tavallaan mun mielessä niin paljon myös sitä mun isoäidin maailmaa ja jotenkin sitä hänen arvostuksia ja sitten tämmöistä meidän yhteistä kosketuspintaa, niin se on ehkä näistä syistä nimenomaan kyllä semmoinen, niin kuin, mikä on ehdottomasti mun semmoinen tärkein vaatekappale. Onko Essillä mielessä joku oma erityisen tärkeä vaatekappale? Mä aloin miettimään tämän kirjan myötä ja tuon, mitä sanoit myötä,
semmoista sukupolvilta toisille siirtyvistä vaatteista ja pikakelasin elämääni. Että aika vähän kuitenkin niin kuin on tullut hankittua uusia vaatteita elämän aikana. Että lapsena oli tosi tavallista, että sai isommilta sisaruksilta tai vähän vanhemmilta serkuilta käytettyjä vaatteita. Ne oli aivan siis juhlapäiviä, kun sai säkillisen lähes uudenveroisia vaatteita ja jotain tosi erikoisiakin. Ne oli aivan parhaita hetkiä. Ja sitten edelleenkin siskojen kanssa kierrätetään vaatteita keskenään. Me ollaan sopivasti samankokoisia. Ja sitten mieleeni tuosta isoäidin villakangastakista tuli tällainen tädiltäni saama trenssi, tämmöinen kevättrenssi, joka ei nyt ollut ihan uuden veroinen, sitä vähän korjelin ja napit vaihdoin, kun otin käyttöön. Siinä niin kuin huomaan tuon saman niin kuin arvokkuuden ja sen semmoisen tietynlaisen jäykkyyden, kankaan jäykkyyden, minkä voisin kuvitella tuohon isoäidin villakangastakkiin myös. No, voin itseltäni kysyä, että onko minulla jotakin vaatekappaletta, joka on erityisen tärkeä ja merkityksellinen. Ja löytyy minulta Micmac-housut. Silloin kun oli, mitähän, olisiko se ollut 30-luvun alkupuolta, oli tärkeää, että oli isot housut. Ja kaveri, kun me käytiin rippikoulussa, niin kaveri piti raamattua etutaskussa. Ne oli niin isot ne housut. Ja se oli tärkeä osa sitä, että kuului, ikään kuin pystyi säästymään selkäsaunalta sillä, että oli oikean merkkiset housut. Että kun puhuttiin sitä vaatteiden fyysisyydestä, niin se voi niin kuin ylettyä tuonne asti. Niin, ja sitten ne voi olla suoja. Tai tuossahan ne on myös niin kuin, ei vain niin kuin fyysinen suoja, vaan myös semmoinen psyykkinen suoja. Niinpä, yläastekulttuurin suoja, mikä se voisi olla kerran. Suojakerrainta Micmac, 50 ei riitä yläasteella. Joo. No, kuitenkin kirjallisuuspodcasti, niin se kirjallinen prosessi kiinnostaa. Minkälainen oli se aikajänne, millä tätä tehtiin? Ikään kuin, että kirjoitit siellä Pariisissa. Ymmärsinkö oikein, että kun siinä kirjassa mainitaan siitä, että teet muistiinpanoja romaaneja varten, niin oliko se nimenomaan tämä ikään kuin kirja, mitä siinä tehtiin, ikään kuin metatasolla? Ei. Se, mitä mä tein siellä, niin mä kirjoitin niin kuin ihan toista romaania, joka on siis kesken. Ja tein sitten lopulta paljon myös muita muistiinpanoja ja kirjoitin paljon tavallaan sitä niin kuin aikaa vaan ylös. Et se aikajänne, millä niin kuin tätä on tehty, niin on siis siinä mielessä ollut tosi pitkä. Että se alkaa oikeastaan just sieltä 2015 vuodesta ja sit jatkuu niin kuin tähän julkaisupäivään asti niin kuin silleen, että sitä on tehty niin kuin eri intensiteetillä eri vaiheissa. No entä sitten se ikään kuin kustannusprosessi tai editointiprosessi, niin minkälainen se oli? Oliko se tuskallinen? Oliko se hieno? Muistellaanko sitä kuin Kreikan lomaa vai minkälaista se aika oli? No varmaan se ainakin se sitten tietysti tiivistyi loppuun kohti tämä, että me tehtiin kustannussopimus Kummeruksen kanssa niin kuin 2020 keväällä, eli niin kuin about just aika lailla tasan vuosi sitten, kun nyt edetään toukokuuta, niin ja sitä ennen me oltiin oltu jo silleen yhteydessä, että mä osallistuin vuonna 2018 Gummeruksen ja Imagen järjestämään semmoiseen tietokirjailijakouluun, joka oli semmoinen vuoden mittainen juttu, jossa niin kuin oli joka kuukausi jotain luentoja tämmöisiin niin kuin ammattikirjailijoita piti tosi hyviä luentoja siellä, ja siihen koulun ei sinänsä kuulunut muuta kuin ne luennot, että siellä ei niin kuin sitä tekstiä ei edistetty sinänsä niin kuin yhdessä tai muuta, mutta siinä oli haettu jo niin kuin tekstipätkällä, ja mä olin silloin hakenut tällä niin kuin
mä en edes muista, se oli varmaan aika erilainen, mitä lopulta niin kuin kirjassa on, mutta kuitenkin niin kuin, olin hakenut pätkällä, josta ne oli silloin jo, niin kuin, kun sit niissä jotain palautetta, niin ne oli silloin jo siitä aika, niin kuin, tai antoi hyvää palautetta, ja sitten sitä ja niin kuin sen, tai sitä sai sen koulun aikana niin kuin itsekseen edistää, ja sitten saiko siitä vielä toisen kerran sit palautetta sen koulun lopuksi, tai jotenkin näin. Ja sitten sen jälkeen ollaan oltu niin kuin yhteydessä silleen, että sieltä on kyselty tavallaan, että oletko sä edistänyt tätä käsikirjoitusta ja näin. Ja sitten mä ehkä sit senkin rohkaisemana tietysti, niin se kyllä sitä prosessia silleen niin kuin varmaan siivitti, että se on helpompi tietysti tehdä tuollaista, kun tietää, että joku niin kuin odottaa, kuin että niin kuin, ei ole yhtään, ei yhtään tiedä, että tuleeko tästä nyt ihan jotain tuuleen huutamista vaan. Jotain versioita niin kuin jostain puolikkaista mä olin niin kuin näyttänyt tuota toimittajalle, niin Johanna Laitiselle jo ennen tätä niin kuin toukokuuta 2020, jolloin me sitten tehtiin se. Silloin hän ilmoitti, että hän haluaa tehdä kustannussopimuksen. Sitten siitä oikeastaan silloin hän oli nähnyt niin kuin sen kokonaan läpikirjoitetun tuollaisen raakaversion, mikä oli niin kuin läpikirjoitettu. Ja sen jälkeen mä tein aika paljon vielä itse niin kuin töitä sen kanssa. Ja sitten sain toki myös sitten jossain kohtaa niin kuin kustannustoimittajan alkujaan sellaisia vähän niin kuin kysymyksiä tai vähän semmoista, niin kuin, että mikä suunta tuntuu kiinnostavan. Ja sitten tavallaan sit seuraavasta versiosta niin kuin semmoisen kunnon kommentoidun version, joka tuli sit syksyllä. Ja sitten siitä itse asiassa mä kehitin sitä vielä sen perusteella niin kuin musta ihan jonkin verrankin, mutta se oli sitä jo aika nopea prosessi, että sitten se meni niin kuin jossain niin kuin kuukaudessa mä tein sitä aika paljon töitä niin kuin tässä loppusyksystä. Sitten se meni. Sitten tässä niin kuin normaalit niin kuin tekstieditoidit ja oikoluvut, ja sitten se meni helmikuussa painoon. Ja nyt se on painettuna kirjakaupoista löytyvänä tuotteena. Kyllä. Oliko tuossa matkan varrella jotain sellaisia hetkiä, jolloin kynää pysähtyi, että tuntuiko siltä, että ei, mä en voi tästä kirjoittaa, tämä on nyt jotenkin liian henkilökohtaista, onko tämä oikein mummoa kohtaan tai jotain muuta tällaista, milloin niin kuin kynä pysähtyi? Joo, kyllä mä mietin siis toki sitä paljon, että saako kirjoittaa, onko mulla lupa kirjoittaa ja niin kuin, tai siis semmoinen niin kuin joku oikeus kirjoittaa. Ja sitten mulle oli ehkä tärkeää se, että mä ajattelin kirjoittavani koko ajan tavallaan aika lailla omasta näkökulmastani, että mä en voi isoäitini ajatuksia silleen tietää ja enkä voi niin kuin hänen puolestaan puhua, että mä voin vaan tavallaan katsoa silleen rehellisesti oman linssini läpi. Ja sitten jos mä en sitä tee, niin sitten mä en voi kirjoittaa. Tai jos mä niin kuin en tavallaan anna sitä lupaa, että en mä tiedä, kuka sen luvan mulle oikeastaan olisi siihen voinut antaa. Et totta kai kyllä mä silleen mietin, että en mä niin kuin haluaisi tehdä sellaista. Eikä ollut siis tarvettakaan, mutta niin kuin jotenkin loukkaavaa tai jotenkin sellaista niin kuin, tai jotenkin semmoista yksityiselämään niin kuin kauhean silleen intiimisti pureutuvaa, niin siihen mä olisin ehkä kokenut, että ei ole oikeutta. Mutta kyllä mä tätä oikeuskysymystä mietin silleen paljon, kun kuitenkin meidän suhde oli sellainen, jossa ei niin kuin hirveästi keskusteltu tunteista tai sellaisesta, niin kuin, että oli ylipäätänsä semmoiset niin kuin vaikeista asioista puhumiset ja tämmöiset, niin oli, niin kuin, niitä ei ollut. Niin sitten tavallaan mulle itselleni ikään, niin kuin, että ei se noiden asioiden käsittely silleen ole helppo, että mulle itselleni taas niin kuin,
se kirjoittaminen on jotenkin sellainen ainoa mahdollisuus, jossa pystyy, niin kuin, että voi yrittää ymmärtää itseään ja ehkä myös toisia, kun se oikeassa tosimaailmassa on silleen paljon hankalampaa. Hmm. Niin tulee mieleen ikään kuin, että jos menen uimahalliin, luultavasti en mene, mutta jos menisin, niin ikään kuin on todennäköisempää, melkeinpä, että siellä uimahallin lauteilla jonkun tuntemattoman tyypin kanssa puhun syvällisiä tunteista, kuin se, että puhuisin vaikka jonkun sukulaisen kanssa. Ja että on todennäköisempää, että kirjoittaisin niistä runoon tai novelliin tai kirjaan. Että tunnistan kyllä tuon ikään kuin tuommoisen puhumattomuuden siinä mielessä, että on tiettyjä kanavia, joissa se on helpompaa. Ja että tuntuu hauskalta. Ikään kuin se ajatus siitä, että okei, te mummon kanssa välttämättä ette puhuneet tunteista tai ymmärtääkseni kirjankin perusteella ikään kuin semmoisista, no nimenomaan niistä vaikeista asioista. Mutta sitten tämä kirja kuitenkin hyvin pitkälti nimenomaan käsittelee hyvinkin vaikeita asioita, mitä ihmisen elämässä saattaa tulla vastaan. Ja ikään kuin siinä mielessä hyvin mielenkiintoinen kimppu kuitenkin sitten. Niin, kyllä se on, kyllä toi on semmoinen, mitä on, niin kuin, mitä on miettinyt kovasti. Et enkä mä niin kuin vieläkään sano, että ei mulla ole siihen välttämättä mitään oikeaa ratkaisua, mutta tämä oli nyt mun ratkaisu, että tästä mun jotenkin piti kirjoittaa, mä en voinut olla kirjoittamattakaan. Ja siellähän hyvähän tässä on se, että seuraaville sukujuhlillista, kun niitä saadaan taas järjestää, niin on sitten puheenaihetta. Jopa sukuriita. Niitä on syntynyt paljon pienemmistä asioista, mitä voisin kuvitella. Niin tästä kyllä, ainakin siis pitää vaan osata riidellä ensin ja olla sellainen. Totta. Siitä seuraavaan kirjan sitten aihetta. Niin, sellainen passiivis-aggressiivinen riitely, että sukujuhlissa jonkun sukulaisen kärkkäisen kommenttiin hiukan huuli nytkähtää, mutta sitten tulee tiukka sanainen, syvään luota, autofiktiivinen teho. Se olisi se tapa, jolla minä tekisin tämän. No miten tämä kirja on ollut tuolla maailmassa kuitenkin nyt, niin minkälainen sen vastaanotto on ollut ja minkälaista palautetta olet siitä saanut? No, olen saanut hyvää palautetta ja siis sellaista tietysti niin kuin yksittäisiltä ihmisiltä, lukijoilta ja myös niin kuin sukulaisilta ja tutuilta, että niin kuin moni on. Tai siis, että on aina ihana kuulla, että joku niin kuin kokee sellaisia samastumisen tai jonkun ymmärryksen tai oivalluksen tunteita oman tekstin äärellä, kun ehkä itse on sen tyyppinen ihminen, että helposti kokee semmoista ulkopuolisuutta ja liittymättömyyttä niin kuin tosielämässä. Niin sitten se on aina jotenkin. Tai siis kun on kirjoittanut tämmöisen niin kuin henkilökohtaisen jutun, niin sitten sen jälkeen on tietysti kiva kuulla, että joku niin kuin tuntuu saavan jostain kohtaa kiinni ja kokee sen tekstin tavallaan tärkeäksi itselleen. Että kyllä se silleen on, siitä mä oon ollut iloinen. Mä oon ollut iloinen ihan siis semmoisista yksittäisistä kommenteista. Ja sitten tietty on se toki niin kuin silleen saanut ilahduttavasti semmoista julkista. Että toi aihekin on varmaan kiinnostanut, toi vaatteet, ja se on niin semmoinen kaikkia koskettava juttu, että kyllä. On tullut ja, pyyntöjä vähän sinne ja tänne. Ja aika on sopiva, koska kyllähän vaatteiden eettisyydestä tai vaatteiden tuotannon eettisyydestä paljon puhutaan tänä päivänä. Ja pisti taas kyllä itsellekin miettimään tuota vaatekaapin sisältöä. Niin, kyllä mekin käytiin keskusteluita siitä, että oikein minkälainen vaatekaappi olisi hyvä olla. Ja hauskasti, taas kerran hauskasti, siitä puhuttiin aika paljon tavallaan ostamisen näkökulmasta kuitenkin. Ikään kuin se, että se ratkaisu siihen oli jonkun tyyppinen ostaminen. Tietenkin heittäminen pois myös, mutta että vaikka huomasi. Kierrättäminen. Vai kierrättäminen. Tai kierrättäminen, ei niinkään pois heittäminen ehkä niin. Suoranaisesti. No. Niin, sitten voidaan puhua siitä, että no, onko se tämmöistä viherpesu, tämä kierrättäminen. En tiedä, mulla ei ole vastausta tähän, mutta voisin kuvitella, että se ei ole aivan niin kierrättämistä kuin joku yöllä sängyssä silmät auki makaava
maailmantuskainen henkilö saattaisi ajatella. No, mutta kuitenkin. Niin minun unelmani ikään kuin tähän vaatekaappiin liittyen, jota kohti haluaisin mennä, niin olisi just tämmöinen yhdisteltävä, kestävä, ehkä jopa hiukan, tai sanotaanko näin, että semmoinen ei-muotiin sidottu siinä mielessä, että haluaisin ostaa sellaisia vaatteita, joita voin käyttää tänään huomenna 5 vuoden päästä myös niin, että joku ei katso, että hei, miksi tuolla tyypillä on kasari olkatoppaukset. niin siinä mielessä, että oli hyvä ajatusten herättäjä tämä kirja ja keskustelun herättäjä. Ja nimenomaan sellaisena voin sitä suositella, koska se nyt on, meillä sattuu olemaan ne vaatteet päällä. Ja myös tuo tarina tuosta villakangastakista. Minä haluaisin villakangas kerraston alushousuista lähtien, että se olisi optimoitu minun käyttöön. Tällaisia ajatuksia minulla, minkälaisia ajatuksia esillä tämän suhteen herää? No, me tosiaankin tämän kirjan myötä käytiin tämmöisiä vaatekauppikeskusteluita. Ja tässä on jo ehkä niin kuin vuosienkin aikana jotenkin alkanut miettimään, että ostaa paljon harkitummin vaatteita. Mm. Tietysti tämä korona-aikakin on pistänyt harkitsemaan, koska ei vaan pääse sinne kauppoihin kiertämään. Ja juurikin tällä tavalla, että ne vaatteet olisivat muodissa vielä 5 vuoden päästä. Tai välttämättä ei tarvitse olla nimenomaan muodissa, vaan että ne on silleen ajattomia ja helposti toisinsa yhdistettäviä, riippumattomia toisista vaatteista. Mm, ja se on minun perisyntini, riippumattomuus. Tai sulla on niitä riippuvia vaatteita, toisistaan riippuvia vaatteita paljon. Mutta sitten hauskaa oli nämä neonpinkit kengät, jotka mainitaan täällä, tai lenkkarit, jotka mainitaan tässä kirjassa, koska minultakin löytyy tällaiset oikein herkullisen väriset. Onko sinullekin myyjä sanonut? Ovatkohan ne samalta vuodelta? Niin, myyjä on sanonut sinullekin, että hei, kaikilla on tällaiset. Ne ovat yhtä huomaamattomat kuin mustat. Ehkäpä. Kyllä. Se on ollut jossakin semmoisessa koulutusmateriaalissa. Kyllä, ja vihreä takkikin löytyy. No, mutta jos katsotaan tulevaisuuteen, niin mitä kirjallisessa tulevaisuudessa näkyy? Tuleeko lisää non-fiktiota? Tuleeko suoraa fiktiota? Mitä siellä pilkistää? No, toivottavasti tulee lisää jotakin. Ja niin kun mun jotenkin ajatusprosessit on silleen just niin hitaita kuin mitä kertoo tämän kirjan aikajana, että niin kun sellainen, että olisi heti jotenkin valmiina joku seuraava niin kuin kuningasajatus, niin ei jotenkin tunnu niin kuin todennäköiseltä mun kohdalla. Mutta siis kyllä mä tietysti, kun koko ajan kirjoitan, niin sit niistä aina silleen kehittyy jotain. Ja mä tykkään tästä lajityypistä, siis just tämmöisestä niin kuin, jotenkin tietoa ja kaunoa yhdistävästä niin kuin semmoisesta vähän hybridijutusta, niin se on musta kyllä jotenkin tosi kiinnostavaa. Mä tykkään itse lukea sellaisia, että sikäli mä voisin kuvitella. Mulla on aina ollut jotenkin semmoinen minäkertoja, vaikka mä olisin fiktiotakin kirjoittanut, niin minäkertoja on ollut jotenkin ainoa, mitä mä osaan kirjoittaa. Niin sitten tää jotenkin tuntui ratkaisevan muutamia pulmia siihen asiaan liittyen, että kenties jatkan samalla linjalla. No sitten jos antaisit itsellesi vinkkejä, kirjoitusvinkkejä tai jollekin kuulijalle ikään kuin niistä asioista, mitä olet niin kuin tämän prosessin ja projektin myötä oppinut, niin olisiko jotakin vinkkejä, jonka haluaisit sanoa joko tulevaisuuden minälläsi tai jollekin nykyisyyden minälle, joka miettii jonkunlaisen kirjan kirjoittamista? Ja kenties kuuntelijoillemme. Niin, nimenomaan heille. Ehkä mä sanoisin vaan, että luotan niin kuin siihen omaan semmoiseen intuitioon ja sitten älä säti itseäsi koko ajan. Et mulla on ainakin mennyt ihan kauheasti aikaa, niin kuin vuosikausia kirjoittajana siihen, että mä oon vaan jotenkin sättinyt itseäni ja ollut silleen, että no ei, miksen mä nyt saa tätäkään aikaiseksi ja miksen mä nyt ole kirjoittanut enemmän ja miksen mä oon nyt tehnyt sitä tai tätä tai jotenkin koonnut tätä hienommin ja nopeammin ja uskottavammin jonkinlaiseksi semmoiseksi kokonaisuudeksi, että nyt mä jotenkin
ajattelen itse, että mä voin paremmin luottaa siihen omaan prosessiini, että et kyllä se tulee sieltä, vaikka se, niin kun mä viikkaan pyykkiä tuossa olohuoneen lattialla ja istun siinä niin keskellä päivää, niin se ei näytä siltä, että mä niin työskentelen aktiivisesti jonkun ajatuksen eteen, mutta se on sitä, että se, tai en tiedä kuinka aktiivista se on, mutta se, niin se on sitä työskentelyä, että en mä ilman sitä kaikkea pyykin viikkaamista ja muuta sellaista oheistoimintaa, niin siis se vaan kuuluu siihen prosessiin. Mutta tämä on minusta niin semmoisen muun työelämän vastaista ja ehkä myös semmoisen tehokkuuspuheen vastaista, että se ajaa helposti niin kuin siihen semmoiseen itsensä sättimiskierteeseen. Ja tuo oli kyllä mielenkiintoinen tuo ajatus, tai tunnista, niin voisin kuvitella tuo ikään kuin sen, että kun on sen kerran käynyt sen prosessin läpi, niin sitten on helpompi luottaa johonkin siihen, että se sen pystyy ikään kuin käymään läpi. Ja kuvitelkaamme tennisottelu, jossa sen pallon siirtyminen kentän puolelta toiselle kestää vaikka 12 kuukautta. Ja se pallo siirtyy hyvin hitaasti kohti. Niin siinä ehtii monta kertaa miettiä, että hei, lyönkö mä sen tuonne vasemmalle, lyönkö rystyn, lyönkö smash-lyönnin, siirränkö vasenta jalkani tänne, miksi minä taas laitoin kengät, en sitonut niitä kunnolla. Eli että voisin kuvitella, että tämmöisessä kirjallisessa projektissa siinä aikajänteessäkin on jotakin semmoista, joka altistaa sille sättimiselle. Ja olkaamme itsellemme ja toisillemme armollisia. Ja mä uskon, että ne parhaat ideat ei synny siinä tietokoneen ääressä, vaan juurikin niissä hetkissä, jossa ei välttämättä niin kuin aktiivisesti työstä sitä. Ja pyykin viikkaus on juuri parasta tähän. Niinpä. Siihen tarvitaan itse asiassa vaatteita. Että jos ei olisi vaatteita, niin ei voisi syntyä. Johonkin niitä tarvitaan. Ei, viikunnan lehti ei riitä. Mutta kiitos Laura Pörsti tästä haastattelusta. Olisiko jokin paikka, mihin haluaisit kuulijat ohjata seuraavaksi kulkemaan? Ehkä digitaalinen. Voi sanoa myös Pariisi, tietty kahvila siellä, jos haluaa, mutta digitaalinen paikka lähinnä. Pariisin kannattaa aina kulkea, vaikka digitaalisestikin, mutta, tai ehkä nykypäivänä nimenomaan digitaalisesti. Mutta jos haluaa mun tekemisiä seurata, niin sitten voi etsiä minun blogiini laurapörsti.com ja Instagramistakin löytyy. No niin, ne on hyvät ohjeen, mitkä ne on viittaa, tienviitat, digitaaliset tienviitat. Joo, no niin, hienoa. Puhuttiin, no täytyy kuitenkin kysyä, onko vielä jotakin, mitä haluaisit lisätä? No, aina voisi lisätä vaikka mitä, mutta kyllä tässä tuli minusta käsiteltyä jo. Asukokonaisuus on valmis, nyt voimme ylpeänä mennä kohti, en tiedä, elämän estraadi. Kohta saattaa kesävaatteet esille. Niin, ja se on hieno asia, koska kesällä yleensä vaatteita on vähemmän. Valinnan vaihtoehtojen vähyys helpottaa elämää. Ainakin minun. Se on totta. No niin, okei, jes, mahtavaa. Uskomatonta. No niin, kiitos tästä ja ei muuta kuin ensi jakso. Hei, hei. Kiitos vierailusta ja kiitos kuuntelijoille. Kiitos teille.